Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Tällä viikolla me ollaan tehty kaappiseinää valmiimman näköiseksi. Me ostettiin aiemmin iso kasa materiaaleja ja nyt käydään sitten kasailemaan niitä. Kaikkiin kaappeihin sekä vaate- että keittiön kaappeihin tulee samanlaiset ovet, joka sitten vahvistaa sitä niiden luomaa yhtenäistä linjaa. Suurin osa tulee saranoilla ja sitten keittiön alakaappiin tulee muutamat liukukaapit. Ja me päädyttiin nyt sitten lopulta valkoiseen näiden ovien värissä, aika mattapintaiseen semmoiseen. Ja nyt ekaksi meidän pitää mennä kasaamaan nuo liukuvat kaapit. Meidän edelliseen kotiin ostama liukuva roskis pääsee nyt tähänkin kotiin mukaan, koska se mahtuu just sopivasti tuohon altaan alla olevaan kaappiin. Muutama näistä meidän kaapin ovista ei ole niin standardimitoilla, niin me jouduttiin vähän tuunaamaan. Mutta niille, ketkä on siellä jo kommentoimassa, niin ei hätää. Me kyllä aiotaan peittää tää leikkausjälki. Me haluttiin ottaa myös tää keittiön alakaapin sokkelitila hyötykäyttöön ja tehtiin sinne itse muutama vetolaatikko. Sitten aletaan kiinnittää vaatekaappeihinkin ovia.
Me ollaan tässä välissä rakennettu vielä myös yksi lisähylly tänne keittiön yläkaappiin, joka vähän jakaa tätä pienempään tilaan tätä toista yläkaappia. Me ollaan ehditty rakentaa nyt myös jo vähän ylälistaa ja tämmöistä liukueste etulistaa näihin kaappeihin ja samalla maalattiin myös nämä kaikki päätysivut valkoiseksi, jotta sitten tämä linja on kokonaan valkoinen. Ja näihin kaapin oviin on tulossa sitten myöhemmin vielä nupit. Tätä keittiötä vasten tuossa varaston puolella on vähän tyhjää tilaa, niin me haluttiin hyödyntää se ja rakennettiin siihen meidän ruokailuvälinelaatikko. Valmis! Me rakennettiin samalla jo mausteteline ja toinenkin pikkuhylly samalla paikoilleen. Ja muutama kirjahylly myös jo pakun takaosan vaatekaapin päätyyn. Me samalla kiinnitettiin myös pakun lukuvalo paikoilleen ja toimintaan. Ja tänne pakun varastotilaa tuli myös yksi lamppu ja sen kytkin on sitten tässä kiinni. Seuraavassa jaksossa rakentelu jatkuu. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.